jatkoit mua. Kumpi jahtaa kumpaa? Mun mielestä se on paras, kun Atrotahan oli kotoa, siinä oli niitä vaatteita. Ja sit siinä oli, että saat. Joo. Mut nyt mä oon tehty sillä tavalla, että nyt leikitään hippaleikkiä niin aina ensimmäisenä. Ja sit Atro pääsee keinumaan ja sitten kun Atro monesti jää tuosta hippaleikistä semmonen vähän villifiilis päälle. Mut sitten se yrittää, kun me lähdetään pois, että niin lähdetään sinne perään juoksemaan. Mut sit me on vaan menty sillä, että me ollaan portilla ja sit vaan, että Atro tulee. Joo. Ja sit se tulee sieltä. Että... Mut se hippaleikki pitää leikkiä ensiksi alta pois ja sitten saada vähän kierroksen pois. Joo. Keinossa. Miten jos mä otan sukat pois? Ota vaan ne edustat jalat. Ota vaan Atrokin sukat pois. Ei kaalu. Atro, ota säkin, katso pois mitä Veikka tekee. Veikka ottaa sukat pois. Istu sä alas. Istu vain. Ja anna sukat mulle. Saatte kato juosta sitten. Anna vaan sukka mulle. Kiitos. Anna toinenkin. Niin hänelle. Kyllä onnistuu. Sieltä niin. Ota vaan. Nyt kato, on parempi juosta teidän, kun ei ole sukkia jalassa. Ota etinemme. Noniin. Se olikin Jarelta hyvä idea. Ihana kun Atro oikein pysähtyy tuohon ja katsoo ja sitten uudestaan. Vuoron perään. Menis ota Janne alakertaa vai? Jaanko sä ajaisi takaa mua? Kyllä niin. Äsken sä olet. Janne katsoo, että mitkä sillä täällä. Jore jaksais enää. Etkö jaksais enää? Me tehdään